Noniin. Seis. Paikka siinä. Joo. Hyvä. Odota. Noin. Jaha. Ollaanko valmiita? Noniin. Sitten mennään. Jees. Hyvä. Mennään. Noin. Joo. Hop. Noin. Hei. Noniin. Toska. Hyvä. Jee. Noniin. Hyvä toska. Hienosti. Hienosti lähti menemään. Hyvä. Mahtava. Noniin. Joo. Hyvä. Hyvä tyttö. Hyvä tyttö. Hienosti menee. Hienosti menee. No niin. Vasen. Vasen. Hyvä vasen. Hieno. Hyvä toska. Hyvä vasen. Jees. Hyvä. Hyvä. Jätä lintu sinne. Ohi. Hyvä. Hieno toska. Hieno toska. Vau. Hyvä. Hieno. Hieno tyttö. Hyvä. Vaude. Hop. Hop. Niin, sä oot aika hätäinen liikkeessä. Joo. Sä oot vähän hätäinen liikkeessä, tiiäksä. Hyvä. Hienosti meni. Ihan hienosti meni. Niin. Jatketaanko? Noniin. Hieno. Hieno. Hyvä toska. Hyvä toska. Hienosti. Hienosti. Hyvä. Hyvä. Mennään. Hyvä. Seis. Niin. Mihis nyt mennään? Niin. Aha. Kepin syöntitauko. Niinkö? Niin. Otas keppi mukaan, niin mennään. Noniin. Hyvä. Jee. Hienosti. Hienosti. Hyvä. Noniin. Oho. Oho. Keppi jäi siihen. Niin. Ja meno jäi kans. Kyllä me voitais jatkaa. Joo. Hei. Tuus nyt pois sieltä ryteiköstä. Noin. Hyvä. Mennään. Hyvä. Suoraan. Suoraan. Hyvä. Hyvä suoraan. Jees. Hyvä toska. Noniin. Joo. Joo. Hyvä. Seis. Nyt meni vähän mettä. Niin. Tuus takaisin. Hei. Kierrä. Toska. No nyt tulee rapainen paikka. Oi mahoto. Noniin. Joo.
Noni, hieno Toska. Hieno Toska, hyvä. Jatkuu. Noni. Joo. Noni. Op. Kierrä. Toska. Jätä perhonen sinne. Niin. Hei. Seis. Toska. Hyvä. Suoraan. Hyvä suoraan. Hieno Toska. Hyvä suoraan. Hyvä suoraan. Joo. Hop, oikee. Hyvä. Oikee. Toska. Oikee. Hyvä. Oikee. Hyvä. Hei, mennään. Toska, mennään. Noniin, hyvä. Hyvä. Oikee. Hyvä oikee. Hyvä oikee. Vasen. Hyvä vasen. Hieno vasen. Hyvä. No niin, hienosti. Hienosti. Hyvä. Sit seis. Seis. Paikka. Hieno lenkki. Oli hieno lenkki. Mahtava Toska. Joo. Hyvä. Noniin, odotas. Joo. Hyvä. No niin. Mennäänkö heittää palloa vielä? Mennäänkö heittää palloa? Kuis on?